Vai? Mm-hmm. Hän on sen jo huomannut, että se baari tai toissa päivänä tai jotain. Oikeasti. Mä oon kiinnittänyt huomioon. Jungle. Oho, oho. Nyt oli vittu bumpy roadi. Joo. No niin, hyvä, hyvä, hyvä. Hyvä, Laura. Tämähän menee kuin mikäkin vittu pro ajalle. Okei. Yes. Onpa kiva. Onpa täällä kaunissa. Kato noita kissoja. Miau! Kato tota. Miau! Miau chilling. Niin, siis se vesi tuli tänne asti. No, no, mä näen. Ihan vitun korkealla ollu. Vau. Mm-hmm. Wow. Nännännään. Tämmöstä täällä. Tuolla se lolaa sitten tänne menemään. Kaa.